Hei iskä. No mitä? Voisit heittää mut nopee salille? Joo, voin mä heittää, mut mulla on pikku juttu vielä tässä. Niin mikä? No kun mun pitäisi tehdä yksi homma tonne töihin. Okei, millainen? No kun toi Mikko laittoi mulle viestiä ja... Kuka Mikko? Se on Helsteinin Mikko, se on mun pomo. Niin meillä on semmonen yksikköpäivä, niin mun pitää esitellä koko porukka, meidän oma jengi siellä. Okei, meneekö tässä kauan? Ei mene kauaa. Okei, no heität mut sitten. Joo. Mikko Helsteen. Hän on meidän bossimme, eli tiiminvetäjämme. Hän on jo vuodesta 2002 saakka reppassut täällä Elimäen kadulla ristiin rastiin. Hänellä on perhe, ja lastenhoito rajoittaakin hänen liikkumistaan, ja hän virittelee kotona tietokoneita, kotiautomaatiota, kotiteatteria ja sen semmoista. Mikolla on paljon meille asiaa, ja silloin kun Mikolla on asiaa, se on todella painavaa asiaa. Jouko Jokke Sulman, telialainen jo vuodesta 1996, erikoismies haastaviin paikkoihin kuten kansallisen turvallisuuden kysymyksiin. Hän on entinen jääkiekkoilija ja kilparatsastaja, mutta nykyään vain tuotepäällikkö. Uusimpina tuotepäällikkö vastuinaan hänellä on avoin kuitu ja datajohdot, eli äänestä Jokkea. Atso Hermaala, tämä komistus on datanet tuotepäällikkö. Jo vuodesta 1999 saakka hän on ollut talossa. Vapaa-ajalla hän on hyvin liikunnallinen, harrastaa laskettelua, perhokalastusta, maastopyöräilyä, eräilyä, leijavarjoilua ja niin edespäin. Iloisella ja avoimella asenteella eteenpäin niin hyvä tulee kuittaa Atso Hermaala. Jari Litti Litmanen, todellinen Mr. Datanet. Luonteeltaan euroista ja tekniikasta kiinnostunut periksi antamaton puurtaja. Vapaa-aika kuluu tällä hetkellä perheen kolmen lapsen harrastuksiin, mutta ehtii myös taloyhtiön isännöitsijän ja venekerhon taloudenhoitajan hommiin. Oman mökin rakentaminen on aivan iholla. Sellainen on Jari. No nyt se Jenna soittaa. Ihan oikeasti. Jouni Luhtala. Hän on Senior Product Development Manager. Hän on keski-ikäinen, hieman ylipainoinen aktiivikuntoilija, joka tykkää urheilun lisäksi puuhastella hirsirakentamisen parissa. Tämä Teualla asuva komistus kertoo, että semmoista hommaa ei olekaan, mitä ei voisi mokata. Alleviivaan täysin olen täysin samaa mieltä. Joni Taipale. Jalkapalloerotuomarinakin viihtyvä, kiinteiden operaattorituotteiden avainpeluri ja usein myös ainoa kenttäpelaaja. Hän on tuotepäällikkö, Ethernet, aallonpituudet ja niin poispäin ovat hänen tuotesalkussaan. Porukan ainoa aito blondi, vai mitä Joni? No niin, wannabe toimittaja, vauhtii nyttä. Jarkko Helin, internetliittymien monitoimimies, suunnittelee, myy, toimittaa, korjaa, end to end. Hän on virallisesti offering manager, mutta hänen intohimonaan on selkeästi jääkiekko. Jarkon slogan on, voittajat keksivät keinot, häviäjät vain selitykset. Näin sanoo meille Jarkko Helin. Matti Mölli-Keinonen. Hän on kansainvälisten verkotusratkaisujen tuotepäällikkö. Hän rakentaa operaattorituotteelle omaa datanettia ja internettiä. Hän aloitti talossa jo vuonna 2001, vaikka nuori mies onkin. Hän viihtyy niin patikkaretkellä kuin lentokenttäloungeissa. Molemmissa kuin voi nauttia enemmän tai vähemmän erikoisia oluita, kuittailee Matti Mölli-Keinonen. Iskä, please, nyt mennään. Miika Niissalo. Hän on kaikkien alojen asiantuntija, tai ainakin hän itse itsensä näin tituleeraa. Hän on HDC Colocation palvelun tuotepäällikkö. Ja vapaa-ajallaan hän hoitelee SPR:n vapaaehtoistyötä, joten sidonta onnistuu isolla iillä. Todellinen insinööri isolla ööllä, näin minä ainakin väittäisin, vai mitä Miika? Marko Ryynänen. Hän on projektipäällikkö, ja tällä hetkellä hän tunnustaa, että Veera on hänen projektinsa. Kesäisin hän juoksee, ja jonkin verran maratoneja on jo takana. Hän on kamppailu-urheilija, ja hänellä on karatessakin musta vyö. Periksi ei anneta, ja yhdessä meissä on voimaa, sanoo uutta oppiva Marko Ryynänen. No niin, onko jo valmista? Joo, mutta mun pitää vielä esitellä itteni. Mä oon tarpeeksi myöhässä, eiköhän sut nyt kaikki tunne, mut lähetään jo.
No mut jos tää nyt vielä. No ei, nyt me mennään. Okei, no ok, lähetään nyt sitten. Joo, no niin, mennään. Joo. No.